Kaustisen seutu edistää aktiivisesti biokaasuliiketoiminnan kehittymistä. Seudulla on hyvin saatavilla biokaasutuotantoon soveltuvia syötteitä ja myös lopputuotteille on kysyntää. Alueelle onkin saatu jo useampi biokaasulaitos ja lisää on suunnitteilla. Biokaasua tuotetaan tyypillisesti maatalouden lannasta ja kasvibiomassoista. Tuotannossa voidaan käyttää myös esimerkiksi elintarviketeollisuuden jätteitä ja yhdyskuntien puhdistamolietteitä. Kaustisen seudulla syntyy biokaasutuotantoon soveltuvia syötteitä niin paljon, että siitä voitaisiin valmistaa 85 gigawattituntia biokaasua vuosittain, joka vastaa yli 7000 henkilöauton vuosittaista kulutusta. Syötteitä on yleensä käsiteltävä ennen kuin ne ohjataan biokaasureaktoriin. Tarvittavia käsittelytapoja on muun muassa murskaus, sekoitus ja hygienisointi. Hygienisoinnilla tarkoitetaan reaktoriin menevän syötteen kuumentamista, jotta prosessissa syntyvä mädätysjäännös ei sisällä taudin aiheuttajia ja sitä voidaan käyttää turvallisesti lannoitteena. Esikäsittelyn jälkeen syöte ohjataan biokaasureaktoriin. Reaktorissa biokaasun mädätys voi tapahtua sekä märkä- että kuivamädätyksenä. Suomessa märkämädätys on huomattavasti yleisempi kuin kuivamädätys. Märkämädätyksen syötteen kuiva-ainepitoisuus on alle 15%, kun taas kuivamädätyksessä kuiva-ainepitoisuus on 25–45%. Biokaasuprosessin lopputuotteena saadaan biokaasua ja mädätysjäännöstä. Biokaasu koostuu pääosin metaanista ja hiilidioksidista sekä pienistä määristä muita kaasuja. Mädätysjäännös sisältää kaikki ravinteet ja hivenaineet, kuten fosforin, typen, kaliumin ja magnesiumin, ja soveltuu erinomaisesti lannoitekäyttöön. Biokaasuprosessi vähentää myös hajua aiheuttavia yhdisteitä yli 90%. Kun käytetään yhden tai useamman maatilan omia syötteitä ja mädätysjäännös levitetään maatilojen omille pelloille, ei syötteille tarvita hygienisointia. Tuotettu biokaasu voidaan jatkojalostaa esimerkiksi teollisuuden tai liikenteen käyttöön. Jalostettu kaasu voidaan käyttää liikenteessä tai siitä voidaan tuottaa sähköä ja lämpöä kaasuturbiinin avulla. Kaustisen seudulla selvitettiin biokaasun kysyntää haastattelulla vuonna 2022. Liikenteen ja logistiikan kysyntäpotentiaali oli reilu 1 gigawattitunti, maatalouden 5 gigawattituntia, teollisuuden 19 gigawattituntia ja yhdyskuntaenergian osalta kysyntäpotentiaalia oli jopa 30 gigawattituntia, joten kysyntää siis riittää. Selvitysten perusteella Kaustisen seutukunnan toimet ja suunnitelmat biokaasualan tukemiseksi osuvat hyvin yhteen alueen toimijoiden toiveiden kanssa. Kaustisen seutukunnalla voi olla edelläkävijän, verkoston rakentajan ja mahdollistajan rooli seutukunnan energiajärjestelmässä.